Mikko Alatalo. Hei taas kaikki katsojat ja tervetuloa 10 pariin. Meillä on taas täällä monia mukavia ihmisiä kilpailemassa. Kata, hei. Hei. Sä oot taas ottanut ton vanhan tyylin. Musta tää vanha style on ihan okei. Sä et ole kuitenkaan joutunut laittaa silikonia vielä tisseihin. Ei mun on vielä tarve. Kiva, kun pääsit tulemaan. Sitten meillä on täällä Esko. Hei. Eskolla on taas uusi rooli kaupunginteatterissa, Kalle ohjaaja. Joo, mä revin siinä roolissa itteni ihan kappaleeksi. Sitten meillä on täällä Outi. Outilla on tulossa uusi näyttely. Sitten meillä on täällä lopetetun mainos-TV-teatterin näyttelijä Hannu Huuska. Hei, no mut nyt mulla on työn alla Boulevardilla Nisinskinä iso rooli. Ja täytyy sanoa operan tanssijoiden puolesta, että kyllä se ahdas on valtavan ahdas. Sitten meillä on politiikan puolelta täällä Ben Zyskowicz. Zyskowicz. Niin, Zyskowicz. Sähän oot toista kertaa täällä viime viikolla. Silloin sullahan oli tää yksi kysymys. Mikä se olikaan, että jouluruokaa voidaan käyttää myös naisen lempinimenä? Niin siis lahna. Niin, lahna. No niin, okei. Ben, sä voit vaikka aloittaa. Joo, tässä on tämä sana. Noin. Ja kysymys kuuluu. 4 kumipyörällä kulkeva kulkuväline talvella tarvitsee renkaissa nastoja. Pakoputkesta tulee pakokaasua, sen ajamiseen tarvitaan ajokortti. Niitä on paljon tuolla parkkipaikalla. Yhdessä oli muuten valot päällä. Kata. 4 kumipyörällä kulkeva kulkuneuvo. Talvella tarvitaan nastoja renkaisiin. Pakokaasu tulee pakoputkesta. Sen ajamiseen tarvitaan ajokortti. Yhdessä oli muuten valot päällä tuolla parkkipaikalla. Mä en nyt tiedä. Mä sanon jalkalamppu. Esko. Ajoneuvo, jossa on 4 rengasta. Talvella tarvitaan nastoja renkaissa. Ajamiseen tarvitaan ajokortti. Oli monta tuolla parkkipaikalla. Mä sanon ramppi. Outi. 4 kumipyörällä kulkeva. Tarvitaan nastoja. Pakokaasua tulee. Mä sanon, se on vene. Hannu. 4 kumipyörällä kulkeva kulkuväline tulee pakokaasua. Niitä oli paljon tuolla pihalla. Yhdessä valot Tässä on nyt Benillä joku jekku kyllä. Mä sanon paloportaat. Mitä? Voi Ben. Mikä se? Se oli liian vaikea. Mikä se oli? Mitä? Se oli auto. Se oli auto. Sori. Niin on. Mennään eteenpäin. Kata. Okei, tässä on tää lappu. Kysymys kuuluu. Tää on ruskea, kova, kyhmyinen, pitkänomainen. Se pannaan suuhun ja siellä se sulaa. Esko. Riisisuklaa. Outi. Riisisuklaa. Hannu. Riisisuklaa. Ben. Riisisuklaa. Kata, kaikki ties. Vois, se on liian helppo. Niin, mä tuli ajattelin nyt heti, että toi oli liian. No niin, kiitoksia vaan taas kaikille ja hei täältä. Ja nähdään taas ensi viikolla. Ja me tulee kato saapua. Kaikki valot päällä.